Musiikit, ilmaiset musiikit. Noniin, Jero vetää Ninja radan. Superman Car Park menee ihan kohta kiinni. Jero, sä pystyt siihen. Tää on vaikeeta. Yleisö, jotka asutte siellä landella. Nyt se taisi kuolla. Jero, menetään vaan läpi. Kuvaa mua! Toi äsken oli oikeesti ihan sairaan kuumottama. Mä vähän niinku manutin tossa, mutta toi oli mun eka kerta kun mä menin... mikä tää on? Niin. Eka kerta kun mä menin... Nyt ollaan saavuttu Superparkkiin eli Superiin. Kyllä. Joo, kyllä. Eli nyt me ollaan just täällä Junnuparkilla. Tää on Junnuparkki, tuolla lukee Junnuparkki. Trickster Junnuparkki. Ei vaan. Junnuparkki, kato. Jero menee todistaa. Noniin. Noniin. Sitten heitetään. Joo. Oi, se on Jero tässä. Se Jami on nyt tuolla ylhäällä. Tuolla resin. Vittu. Joo, nyt ollaan Superissa eli Superparkissa. Ja ollaan just tässä Junnuparkilla. No niin. Juhu! Juhu! Nice. Sit vielä tästä alas. Juhu! Nice. Nice. Sitten tästä vielä lasku. Sitten vielä. Mistä sä tiedät nää jutut?